Jumalan siunasta päiväsi tänäänkin. Puhun tänään aiheesta. Tuttu aihe, semmoinen kuin ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Tämä sanahan nousee meille esiin jakeesta Nehemien kirjasta. Ja se on yksi niistä monista ikään kuin raamatun aarteista ja helmistä, mitä joka puolella raamattua on eri, eri kirjoissa ja eri kohdissa. Ja ne nostaa meille mieleen asioita ja muistoja ja Jumalan Jumalan sanoja meidän elämästämme, jopa menneisyydestä ja muistuttaa meitä tänä päivänä siitä, miten Jumala voimaisella tavalla edelleenkin puhuu omillensa. Tässä me katsotaan, ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Sanotaan, älkää siis olko murheissanne, tämä on osa sitä jaetta. Älkää siis olko murheissanne, sillä ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. on taivaallinen ilo, mitä tässä mainitaan, niin se on nimenomaan Herrassa olevaa iloa. Ja niin kuin me huomataan, niin tämmöinen ilo, joka Herrassa on ja Herrassa meille tulee, niin se myös on niin, että se pysyy siinä ilossa, jos me olemme Herrassa. Meidän sanotaan ja luvussa 13 rakkauden luvussa mikä on yksi keskeisimpiä raamatun lukuja. Siellä puhutaan rakkaudesta, että jos ei rakkautta ole, niin ei ole mitään. Kaikki semmoinen voimalliset asiatkin elämässämme tai armonlahjat, ja usko siirtää vuoria tai mitä vaan, niillä ei ole mitään arvoa, jos meillä ei ole rakkautta. Se rakkaus on niin suuri asia, koska ilman rakkautta ei ketään meitä olisi tänäkään päivänä tässä. Kun Jumala rakkaudessaan loi kaiken, hyvyydessään loi kaiken, ja Jumala sanoo itsestään, että hän on rakkaus. Siellä puhutaan siis rakkaudesta myöskin tällä tavalla, siellä ensimmäinen kortoiskirja 13, että rakkaus ei iloitse vääryydestä, vaan iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Ja tämä on hyvin tärkeä asia. Missä se ilo tulee? Voi sanoa toisinkin, että rakkaus murehtii vääryydestä. Murehtii vääryydessä. Se iloitsee yhdessä totuuden kanssa, koska me tiedämme hyvin tarkkaan sen, että tämmöinen ilo, mitä tässä kohdassa Nehemian kirjassa puhutaan, se ei ole sellaista iloa, mikä liittyy ihmisten yleiseen ilon aj aj ajatuksiin, millainen ilo on olosuhteisiin, meidän tunteisiin. Me voimme ilahtua monista asioista ja on hyvä näin. Voimme kokea iloisia hetkiä elämässämme ja ne voivat olla siihen ajan kohtaisia hetkiä, jotka tulee, jotka menee ja niin edelleen. Tässä puhutaan suuremmasta ilosta. Tässä puhutaan ilosta, joka on meidän herrassamme. Ja tämmöinen ilo on myöskin meidän voimamme, meidän väkevyytemme. Tässä puhutaan pelastuksen ilosta, minkä uskovat voi omata sydämessänsä. Ja se on jotakin sellaista valtavaa, mitä tämä maailma ei oikein ymmärrä. Me uskovat kristityt uskomme totuuteen, eikö totta? Me uskomme totuuteen. Jeesus Kristus on totuus. Pyhä henki on totuuden henki. Jumalan sana on totuus. Ja kaikki oikeastaan, mikä liittyy totuuteen, on Jumalasta ja Raamatusta. Johannes sanoi siellä kirjassa, että häntä ilahduttaa se, että hän näkee lapsesi valtavan totuudessa. Eli hän puhuu uskovista, Jumalan lapsista, joka valtaa totuudessa. Siihen meidät on kutsuttu, ystävät, vaeltamaan totuudessa, minkä Jumala meille ilmoittaa sanansa ja henkensä kautta. Jeesus sanoo meille, että me tulemme tuntemaan totuuden ja sen totuuden tuntemisen kautta me tulemme todella vapaiksi. Vapaiksi itsestämme, vapaiksi maailman houkutuksista, vapaiksi valheista ja vääryksistä, vapauksi vihollisen vallasta, ja vapaaksi synnin vallasta. Sen tähden voi hyvin ymmärtää, että miten valtavaa se ilo voi ollakaan, mikä on meidän Herrassamme. Ja mikä se väkevyys ja voima voi sieltä virtakkaa meidän sydämiimme, mikä tulee meidän Herrastamme. Sen takia, ystävät, kun me puhutaan tästä ilosta tänä päivänä, niin se ei ole sitä iloa, mitä monesti ajatellaan, vaan se on paljon suurempaa, paljon syvällisempää, paljon kaiken kattavaa iloa. Nehemian kirjan aikana, mihin tämä jae viittasi luvussa kahdeksan ja 10, niin Nehemian aikana oli tilanne niin asia, että kansa oli ollut siis pakkositolaisuudessa, puhun nyt Juudan kansasta ja vaikka he saivat sitten luvan Jumalan profetioiden kautta ja koreksen käskyn kautta palata takaisin maahansa, niin, niin, se ei ollutkaan niin helppoa sinne tulla takaisin, kun se oli lähteminen. He lähtemään pois. Heidät vietiin Babyloniaan pakkositolaisuuteen. Ja nyt kun he saivat luvan palata takaisin maahansa, niin kävikin niin, että siellä ei ollut lähtiöitä hirveän paljon. Voi ajatella, että miten se voi olla mahdollista, että nyt kun saatte luvan tulla takaisin sinne valtavaa luvattuun maahan, Jumalan maahan, Jerusalemiin, niin kansa ei lähteenään lähteä enää takaisin. Siitä meni pitkä aika ja osittain ihmisiä tuli takaisin ja temppeli saatiin rakennettua silloin Sakarin ja Hakkain aikana. Mutta nyt kun me mennään Nehemian kirjaan, me mennään paljon vielä eteenpäin ajassa. Ajattelepa itteesi, jos joudut lähtemään omasta kotimaastasi ja siirtymään jonnekin toiseen valtioon aivan kauas omasta maastasi. Ja siellä perustuu oma perhe ja, ja omat asiat, oma business, omat, omat elämä, jotenkin juurtuu vaan sinne uuteen maahan niin voi käydä helposti niin, että sitä alkaa ikään kuin jokin tavalla tottumaan, mieltymään tähän uuteen olotilaan. Ja sinne vanhaan palaminen, vaikka se olisikin se, niin kuin tässäkin tapauksessa se on Jumalan tarkoitus, Jumalan päämäärä, se ei olekaan niin helppoa. Me ihmiset voidaan hyvin juurtua siis siihen uuteen. Me voimme tottua siihen uuteen. Siellä voi olla hyvinkin asiat. Ei ne ollut poria siellä vaan heillä oli bisnessä siellä, he tekivät monenlaisia asioita siellä ja he menestyivät aivan hyvin. Ja sen takia se takaisin lähtö ei olekaan aina niin helppoa, koska on kyse ihmisistä. Mutta tässä kun menemme Nehemian kirjan kohtaan, niin on siis paljon pidemmällä aikavälillä tapahtuva asia. Menemme jo 400-luvulle. Ja täällä on tämmöinen valtava kohta Nehemian kirjassa luvussa yksi, mikä kuvastaa hyvin Nehemian sydämen asennetta. Luen täältä juosta yksi. Hanani eräs velistäni ja muita juudan miehiä tuli hänen luoksensa siis. Ja hän kyseli heiltä Jerusalemista ja jäljellä olevista juutalaisista, jotka olivat palanneet vankeudesta. He sanovat minulle, ne vankeudesta palaneet, jotka asuvat siinä maakunnassa, ovat suuressa kurjuudessa ja häväistyinä. Myös Jerusalemin muurit on hajoitettu ja sen portit on poltettu. Tällainen sanoma iski kuin nyrkin isku nehemiä sisimpää. Kun hän kuuli, mitä siellä rakkaassa maassa, Jumalan antamassa maassa, luvatussa maassa ja Jerusalemin kaupungin, mitä se on tapahtunut. Se järkytti häntä suuresti. Hän istahti maahan ja kun hän kuuli tämän sanoman, hän istui monta päivää itkien ja murehtien ja paastot ja rukoille Jumalan edessä tätä tilannetta. Hän koki niin syvällä tavalla sen tuska ja murheen. Mikä varmasti oli Jumalan tuska ja murhe hänen sydämessään. Mutta Jumala kuuli hänen rukouksensa. Hän sai luvan lähteä Jerusalemiin. Ja me tiedämme, että muuritkin valmistui siellä. Muurit rakennettiin monien eri vaiheiden jälkeen. Ja kun tämä kaikki oli tapahtunut, niin, niin sitten oli tilanne siellä sellainen tässä luvussa kahdeksan. Koko Israel, papit ja leiviläiset, portinvartijat ja laulajat ja temppelin palvelijat ja kansa asettui, siis asumaan kaupunkeihinsa. Ja nyt kansa kokoontui yhtenä miehenä vesiportin edustalla olevalla aukiolle kuuntelemaan, kun Esra luki Moosaksen kirjan lakia heille ääneen. Kaikki ne, niin kuin täällä sanottaa jakessa 2, luku 8, kaikki ne, jotka kykenivät ymmärtämään, mitä he kuulivat. Esra julisti siellä Jumalan sanaa, luki Mooseksen kirjaa. Ja meille kerrotaan, kuinka heille selitettiin kaikkea sitä, mitä luettiin. Niitä he ymmärtävät. Tällä jälkeen viisi sanotaan näin, Esra avasi kirjan koko kansan nähden, hän näet seisoi kansaa ylempänä, ja kun hän avasi sen, koko kansa nousi seisomaan. Esra ylisti Herraa, suurta Jumalaa, ja kaikki kohottivat kätensä ylös ja vastasivat, aamen, amen, ja he kumartuivat kasvoilleen maahan ja rukoilivat Herraa. Eli kansa oli kokoontunut tänne sankoin joukoin kuulemaan Jumalan sanaa, tämän kaiken jälkeen, mitä oli tapahtunut. Ja he kuulivat Jumalan sanaa ja he rukoilivat siellä. Mä nähdään tässä kaikessa semmoinen asia, että kukaan ihminen tai suuri kansajoukko ei kokoonnut Jumalan sanan äärelle ilman, etteikö Jumala itse heitä vedä että kun Jumalan henki olisi vetänyt näitä ihmisiä tulemaan kuulemaan Jumalan sanaa monien monien vaiheiden ja vuosien jälkeen. Mutta se myöskin osoitti sen, miten kansalla itsellä oli valtava tarve ja jano tulla Jumalan luokse kohtaamaan Herraa. Tästä täytyy tapahtua aina se sama lähestymistapa, että Jumala lähestyy meitä, mutta meille sanotaan myös, että lähestykää Jumalaani niin hän lähestyy teitä. Eli se on molemmin puolet, se on vuorovaikutteista. Tässä me näemme, että kansa myöskin itse halusi tulla kuulemaan Herraa. Halusi tulla kuulemaan Jumalan sanan lukemista, sen selittämistä ja niin edelleen. Jeesus sanoi meille vuorissaarnassa, että ovat autuaita eli onnellisia ne, joilla on nälkä ja jano, sillä heidät ravitaan. Ja tässä tapahtumassa kävi juuri näin. Tämä päivä oli hyvin erityinen päivä siinäkin mielessä, ja täällä sanotaan muutamaan kertaankin, että tämä päivä on pyhitetty Herralle. Tämä päivä oli erityinen, koska se oli pyhitetty Herralle. Ihmiset laittovat pois oman aikataulunsa, omat harrastuksensa, omat bisneksensä, omat suunnitelmansa, omat palaverinsa. Monet hyvätkin asiat he laittovat pois sitä varten, että he varsivat aikaa, erottivat aikaa Jumalan kohtaamista varten. He tulivat sanan kuulolle, sydämen odottavina ja janoavina ja palavina. Ja kun näin tapahtui, ystävät, niin he näkivät sen, miten Jumala jälleen todisti, kuinka hän on muuttumaton te kaikkien vuosienkin jälkeen, mitä kansa oli tapahtunut. Kansa oli joutunut pakositolaisuuteen sen tähden, koska he olivat tottelemattomia. He eivät ole tehneet niin kuin Jumala oli heille kehottanut sanassa ja niin edelleen. Ja tämä oli pikkuhiljaa vaikuttanut myöskin niihin ihmisiin, jotka elivät siellä muussa maassa ja pääsivät palaamaan omaan maahansa. Koska kaikki se vaikuttaa meihin ihmisiin. Kun sukupolvet vaihtuu, ystävät, niin ei se ole enää sama kuin joskus kauan sitten on ollut. Ja niin on meidänkin päivinämme. Tässä hetkessä kansa sai nähdä ja kuulla, sydämissään kokea, että Jumala edelleenkin puhuu heille. Jumala puhuu heille edelleenkin kaikkien näiden vuosien jälkeen, epäonnistumisten jälkeen, kaikkien niiden etääntymisten jälkeen. Jumala edelleenkin välittää, rakastaa ja kutsuu heitä luoksensa. Ja me nähdään tässä luvussa, että Jumala puhuu heille aivan niin kuin sydämeltä sydämelle. Hän puhuu heille sillä tavalla, ja heille selitettiin Jumalan sanaa sillä tavalla, että he ymmärsivät sen. He ymmärsivät sen sisimmässään, mitä Jumala heille itse kullekin puhuu. Juuri niitä asioita, mitä ihmiset varmasti kaipasivat kaiken sen jälkeen, mitä on tapahtunut. Henkilökohtaisia asioita, mitä he tarvitsevat omaa elämäänsä. Moni varmaan heistä koki senkin, miten kauas voi ihminen ajelehtia Jumalan läsnäolosta. Monilla voi olla muisteja siitä, miten valtavaa oli silloin aikana, kun sai tulla uskoon, niin kuin me voimme tänä päivänä ajatella. Ja saimme kokea Jumalan hengen voimaa ja virvoitusta ja täyttyä pyhällä hengellä. Ja me olimme niin palavia, niin janoavia, niin nälkäisiä. Ja nyt ne ovat niin kuin muistoja vain. Ja kun monet asiat on voinut tulla väliin, Jumala ja meidän väliin, niin että me emme enää kunnolla edes muista sitä, mitä se oikeasti oli. Ja kun tämmöinen hetki koitti, niin Jumala muistutti heitä siitä, että hän on edelleenkin sama. Hän edelleen rakastaa, hän edelleen välittää, hän edelleen kutsuu ja haluaa viedä ja kuljettaa kansansa turvallisesti läsnäolossaan, johdatuksessaan, tahdossaan ja kuuliaisuudessaan eteenpäin. Heitä ei kiinnostanut tulla yhteen kuulemaan politiikkaa, olivat kokoontuneet yhteen, niin kuin seurakunnassa sanotaan, että se on kutsuttu kokoon tiettyä tarkoitusta varten. Tässä, ystävät, rakkaat, ainoa tarkoitus oli kohdata Jumala, miten Jumala puhuu heille sanansa kautta. Ei ollut kiinnostus politiikkaa, eikä kuulla mitä talouden kasvuja tai lamat saanut aikaa, mitä maailmassa tapahtuu. Ei kuulla juoruja, kukaan mitäkin, kuka ei ole mitään. Ei eikä tultu edes yhteen sen tähden, että kuulla salaliittoteorioita. Vaan sen tähden tultiin yhteen, että me voisimme kohdata Jumalan henkilökohtaisia ja olla tietoisia siitä, että Jumala edelleenkin välittää. Minun elämälläni on tarkoitus. Jumala ei ole minua hylännyt, vaan hän puhuu minulle, hän kutsuu minua läheisyyteen yhteyteensä takaisin. Se ystävät mursi heidän sydämensä, niin kuin täällä sanotaan, että kun kansa kaiken tämän kuuli, koko kansa näet itki kuulessaan lain Voi miten valtava asia tämä on. On tärkeää, että ihminen murtuu Jumalan edessä. Ihminen murtuu Jumalan edessä. Jumala voi muistuttaa meitä siitä, missä me olemme olleet, mihin me olemme menneet ja kuinka hän edelleen odottaa ja janoaa, että saa kohdata meidät ja täyttää meidän sydämemme tarpeet. Että me tuisimme häntä lähelle, että hän voisi puhua ja johdattaa ja viedä meitä eteenpäin meidän omaksi parhaaksemme. Kansa siis koki tällaisen murheen. Ja meidän sanotaakin Raamatussa korittolaskirjassa, että Jumalan mielenmukainen murhe näet saa aikaa parannuksen, joka koituu pelastukseksi ja jota ei tarvitse katua. Tässä nimenomainen tämä murhe, mikä syntyi kaikesta siitä, tulikin heille hyödyksi, pelastukseksi. Se sai aikaan parannuksen. Kansa sydämessään koki, monet siellä varmaan koki, miten kauas ovat voineet kaikota, tai miten rutininomaiseksi se uskonelämä on voinut tulla että vuosien vuosien jälkeen. Ja silti Jumala on sama. Hän on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Pitkän ajan päästä saatiin kokea, että Jumala silti välittää. On valtava ymmärtää se asia, että Jumala edelleen välittää ja kutsuu meitä luoksensa, aivan niin kuin täällä kansaa. Että Hän voisi viedä ja johdattaa meitä taivasmatkallamme eteenpäin. Että Hän voisi suojella ja varalla meitä ja antaa meille ymmärrystä, viisautta ja ohjausta, miten meidän tulee kulkea. Tämmöinen ystävät murhe, mikä Jumala saa aikaa, se laittaa meidän sydämeen ikään kuin pyhän hengen sormen osoittamaan sinne, ei syyttäen, mutta todistaen ja paljastaen, mitä siellä on. Se on kutsuva paljastus. Ja ystävät, kun me saamme kokea tällä tavalla Jumalan näin läheisesti, henkilökohtaisesti, ei puhuen mitä tahansa abstrakteja asioita, vaan puhuen juuri sinulle, ystävä, sinun oman elämän tilanteesi, sinun omiin huokauksisi, toiveisiisi, juuri sitä, mitä sinä tarvitset. niin suuri ilo täyttää, ystävät, meidän sydämemme. Hän, joka ei ole muuttunut, joka on uskollinen, luotettava. No miten on meidän laitamme? Miten on meidän elämämme? Olemmeko me ajalehtineet kauas monien syiden tähden, jopa hyvienkin syiden tähden, ja monet hyvät asiat on voinut tulla sen parhaimman tielle? Et meillä ei ole enää sitä samaa yhteyttä, me emme koe enää Jumalan sanaa elävällä, tuorella tavalla. Me emme ole tulleet pitkään aikaan lähelle sitä, mitä Jumala on. Kun me saamme kokea se, että Jumala murtaa meitä, Jumala puhuu meille, niin sen jälkeen me ymmärrämme, miten valtavaa onkaan se, että me saamme kuulla meidän paimenemme äänen, niin kuin me tänä päivänä puhumme Jeesuksesta Kristuksesta. Hän haluaa johdattaa meitä läpi laaksojen ja rotkojen ja kuilujen ja elämän vaarojen. Niin kuin hän psalmissa 23 sanoo, virvottavien vetten tykö ja vihreäiselle niitylle. Sinne hän haluaa meitä kuljettaa ja viedä. Läheisyyteensä Janoamaan, täyttymään, juomaan elämään. Sellaista, ystävät, Jumala tahto meidän elämässämme. Ja kun me saamme kokea sen, niin ilo täyttää sydämen. Murhe haihtuu pois. Ja jumalallinen ilo, mikä Herrassa on, mikä Herrassa tulee, täyttää meidän sisimpämme. Vaikka olosuhteet eivät olisi muuttuneet, niin sisim on muuttunut. Jumala ei muutu, mutta hän muuttaa. Tässä on tie, sitä käykää, sano sana. Ja kun me kuulemme tuon sisimmässämme olevan sanan, me kuulemme tuon kehotuksen, Jumalan ohjauksen, niin mikä voi olla sen parempaa, ystävät, uskoville ihmisille tässä maailmassa, missä me elämme? Jeesus on tie, totuus ja elämä, ja hän haluaa kuljettaa meitä kohti taivaallista. Kaiken tämän matkan aikamme täällä. Meillä sanotaan kolossalaiskirjassa, että kun me olemme Kristuksessa, jos meitä on herätetty yhdessä hänen kanssaan, niin olkoon meidän mielemme taivaallisissa, missä hän on. Ei näissä maailmallisissa asioissa. Ei niissä asioissa, mitä maan päällä vallitsee. Olkoon te hyviäkin asioita. Me muistetaan, että ilo Herrassa oli se ilo, mikä täyttää meidän sydämemme. Ei maailmassa, ja se voima, se väkevyys, se tulee siitä ilosta, mikä on Herrassamme. Se ei ole hänen ulkopuolellaan, se ei ole tässä maailmassa, ei missään tavaroissa, eikä meidän omissa hankkeissamme, maineissamme, kunnioissamme, ei missään siinä, vaan se on vain Herrassa se ilo, mikä voi antaa pelastuksen ja autunen ilon. Ja kun näin kokee, niin kuin kansa koki täällä, Nehemian kirjan aikana, miten Jumala on sama, miten Jumala puhuu, miten Jumala antaa anteeksi, miten Jumala kutsuu luoksensa henkilökohtaisesti jokaisen, niin se on niin suuri se ilo, mikä tulee kaiken sen keskelle. He eivät enää elä siinä muistoissa, mitä kauan sitten tapahtui, vaan tässä hetkessä ja nyt, missä Herra puhuu juuri sinulle. Ja tiedätkö, mikä on valtavaa, Tänä päivänä, ystävät rakkaat, meillä on tämä sama sana kokonaisuudessaan itsellämme, raamatus. Ei tarvi odottaa, että tulee Esra lukemaan meille Jumalan sanaa, vaan jokainen meistä voi itse kotona pyhittää päivämme, hetkemme, aikamme, antaa sen Jumalalle, panna syrjää monia hyviäkin asioita, etteivät he tule sen parhaamman tielle. Ja me saamme kohdata tämän saman Jumalan omassa elämässämme, oman arkemme keskellä, siellä missä juuri sinä rakas ystävä elät ja olet. Tällainen ilo täyttää meidän sisimpämme valtavalla ilolla. Jesajan kirjassa luvussa 12 sanotaan näin. Sinä päivänä sinä sanot, minä kiitän sinua Herra, sillä sinä olit minun vihastunut, mutta sinun vihasi asettui ja sinä lohdutit minua. Katso, Jumala on minun pelastukseni, minä olen turvassa enkä pelkää, sillä Herra, Herra on minun väkevyyteni ja ylistysvirteni. Hän tuli minulle pelastukseksi, te saatte ilolla ammentaa vettä pelastuksen lähteestä. Valtavat lupaukset, valtava profetia. Ja kaikki tämä täyttyy, rakas ystävä, kun Jeesus tuli maailmaan pelastamaan syntisiä, etsimään ihmisiä, palauttaa meidät luoksensa, omilta teiltänsä, isän Jumalan yhteyteen. Tämä on se samainen ilo, mistä me tänään puhumme, mistä Jeesus itse puhuu sanassaan. Hänessä meillä on se rauha, ilo, voima, usko ja luottamus. Kaikki sitä me tarvitsemme tätä elämistä varten. Kun kansa siellä murehti Nehemian kirjan aikana ja itki. He sanovat, että älkää itkikö, älkää murehtiko, koska tämä päivä on pyytetty Herralle ja tämä on ilon päivä. Sillä ilo Herras on meidän väkevyytemme. Nauttikaa, juhlikaa, eläkää sitä ilosta, minkä te koette, minkä Jumala on teille antanut. Mitä me voimme ystävät rakastaa omistaa tämmöisen taivaallisen ilon elämäämme niin, että se voisi myöskin säilyä, ylläpitää elämässämme. Jumala ei muutu, niin kuin tänään jo sanoin, eikä tämä sanakaan muutu. Sana puhuu meille aina tuorella tavalla, kun me vain tulemme sen ääreen, sydän avoimena Jumalan eteen. Aivan niin kuin Nehemian kirjan kohdassa me voimme kokea itse henkilökohtaisesti, kuinka Jumala tänä päivänä puhuu minulle. Vetää minua lähelle luoksensa. Osoittaa asioita, mitkä ei ole oikein, mitkä ei ole tullut hyväksi elämässäni, jotta voisin laittaa ne pois. Ja ottaa häneltä sitä parempaa, mitä hän haluaa meille antaa. Sellaisen ilon, sellaisen elämän tarkoituksen, mitä vain Jumala voi meille antaa. Sinun todistuksesi ovat minun ikuinen perintöosani, sillä ne ovat minun sydämeni ilo, sanotaan psalmi 119. Minä olen taivuttanut sydämeni pitämään sinun käskysi aina ja loppuun asti. Näin puhuu henkilö, joka on käsittänyt ja ymmärtänyt tämän suhteen merkityksen, sanan merkityksen, elää sitä todeksi omassa elämässään, niin että se sana saa ruokkia meitä täyttää meidän sisimpämme, ajatukset kaikki. Jeesus sanoi meille näin: jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani, niin kuin minä olen pitänyt isäni käskyt ja pysyn hänen rakkaudessaan. Tämä minä olen teille puhunut, että minun iloni olisi teissä ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Eli ystävät, tämä sana, tämä elävä ja voimallinen Jumalan sana, se kykenee, ystävät, tunkeutumaan meidän sisimpäämme erottaen sielun ja hengen ja luut ja nivelet aivan sinne salatuimpaa sisimpäämme saakka, meidän sydämen ajatuksiin saakka. Jumalan sana on se, joka erottaa sen. Jumalan henki tekee sen eläväksi. Ja kun näin on, ystävät, niin me huomaamme, miten tärkeintä on pitää se, mitä Jumala puhuu, Jumalan käskyt, ja samalla me ymmärrämme, että me pysymme Jumalan rakkaudessa, Jeesuksen rakkaudessa, niin kuin hän on isässä ja isän rakkaudessa. Mitä siitä koituu meille? Aivan samanlainen, runsas, valtava ilo, minkä hän antaa meidän sisimpäämme. Että teidän ilonne vielä tulisi täydelliseksi, kun me täällä maailmassa vaelamme. Jeesus opetti opetuslapsensa rukoilemaan. Meille ei kerrota, että hän olisi opettanut heitä saarnaamaan tai opettamaan Jumalan sanaa, mutta sen sijaan hän opetti heitä rukoilemaan. Hän myöskin sanoi tämmöisen tärkeän ohjeen meille, että meidän tulisi anoa isältä, että me saisimme pyhän hengen. Hän sanoi, jos te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapselle ne hyviä lahjoja, kuinka paljon ennemmin taivallinen isä antaa pyhän hengen niille, jotka sitä häneltä anovat. Eli jälleen hän vetoo rukoukseen, anomiseen, pyytämiseen, jotta pyhähenki henki voisi tulla meille. Hän sanoi myös Johanneksen luvussa 14, mutta puolustaja pyhä henki, jonka isä on lähettävä minun nimessäni, hän opettaa teille kaikki ja muistuttaa teitä kaikesta, minkä minä olen teille sanonut. Mutta kun teidät viedään oikeuteen, älkää huolissaanne, huolissanne, mitä te puhuisitte, sitten, teille annetaan sillä hetkellä se, mitä teidän tulee puhua. Te ette itse puhu, vaan teidän isänne henki puhuu teissä. Me huomaamme, miten tärkeää on se, että Jumalan henki on meissä. Että me olemme tulleet eläviksi Jumalan hengestä. Olemme hänestä riippuvaisia. Ja siitä ilosta, mitä se saa meissä aikaa, ystävät, ne pelastuksen lähteet, kun ne meidän sisimmässämme on. Hän huolettiin siitä, mitä itse kullekin tulee vastata, miten tulee puhua ja niin edelleen, kun me vaan hänen ohjauksessaan sanan valossa kuljemme. Kun yläsalissa tapahtui hellun tai pyhän hengen tuleminen, minä he täyttyvät kaikki pyhällä hengellä ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki antoi heille puhuttavaksi. Ja se kuului ystävät kauas, kun he puhuvat uusilla kielillä, kun henki täytti heidät. Ja tämä samainen Jumalan pyhä henki johdetti myös heitä saarnaamaan, opettamaan ja parantamaan sairaita aivan samalla tavoin kuin Jeesus Kristus teki maanpäällisen elämänsä aikana. Sillä se ei loppunut siihen, että hän täytti kaiken, kuoli, nousi ylös kuolesta, astui ylös taivaaseen, vaan hän lähetti pyhän hengen, niin kuin me tästä luimme ja rukouksessa ymmärrämme, että meidän tulisi ymmärtää anoa sitä ja, ja olla uudesti syntyneet Jumalan hengestä niin, että me voimme kokea kaiken, mitä tämä tapahtuu. Nimittäin tämä ei päättynyt siihen, että evankelimit loppu, vaan siitä alkoi apostolien teot. Voisi sanoa pyhän hengen teot. Aivan samat asiat edelleenkin toistuvat, sillä Jeesus oli heidän kanssaan pyhän hengessä kautta. Ja niin on tänä päivänäkin. On tosi tärkeää ymmärtää, että mistä se voi se ilo meidän elämäämme tulla ja miten se ilo voi meissä säilyä. Siinä suhteessa, minkä Jumalan henki meissä saa aikaa, koko aika elävällä tavalla, joka päivä Jumalan sanasta. Se Jumala puhuu meille sanassaan tuorella tavalla, elävällä tavalla. Ja kun Jeesus opetti opetuslapsia rukoilemaan isä meidän rukousta, niin hän halusi myöskin välittää heille toisen aivan yhtä tärkeän asian, siis elintärkeän asian, olemaan kestäviä ja päättäväisiä rukouksessa, kunnes se saisivat vastauksen. Voidaan sanoa niin, että usko, joka liittää meidät Jumalaan, joka on Jumalan lahja meille, hän antaa sen armostaan meille ilman meidän omia ansioitamme. Lahjan uskoa häneen ottaa vastaan se valtava pelastus, ja ymmärtää ja ottaa vastaan Jumalan ilmoitus. Kaikki se, mitä hän haluaa meille tuoda. Meille sanotaan uskosta näin luvussa 11. Ilman uskoa on mahdotonta olla kelvollinen tai otollinen. Sillä sen, joka tulee Jumalan luo, täytyy uskoa, että Jumala on ja että hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Eli usko on oikeastaan rukouksen perustus. Ja kun me uskomme tällaiseen Jumalaa, mitä hän itsestään välittää, ja me uskon kautta tulemme Jumalan eteen rukouksessa, niin meillä on kuin valtava, valtava etuoikeus tässä maailmassa rukoilla ja anoa ja ymmärtää, mitä Jumala on meille antanut. Jeesus opettaa siellä Luukkaan evankelmissa luussa 11 opetuslapsia sen näin. Vielä hän sanoi heille, Ajatelkaapa, että joku teistä menee keskellä yötä ystävänsä luo ja sanoo hänelle, ystäväni, lainaa minulle kolme leipää. Eräs ystäväni on matkallaan poikennut luokseni, eikä minulla ole mitään, mitä tarjoaisin hänelle. Toinen vastaa sisältä, älä häiritse minua, ovi on jo lukossa ja lapseni ovat kanssani nukkumassa, en voi nousta antamaan sinulle. Minä sanon teille, vaikka hän ei nousekaan antamaan hänelle sen tähden, että hän on ystävä, hän nousee kuitenkin siksi, että toinen hellittämättä pyytää ja antaa hänelle niin paljon kuin hän tarvitsee. Niinpä minä sanon teille, anokaa, niille niin annetaan, etsikää, niitä löydätte, kolkuttakaa, niille niin avataan, sillä jokainen anova saa etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Ystävät, me tiedämme, mihin me menemme rukouksinemme. Kenen luoksemme menemme? Tämä ystävä ei kulkenut kenen tahansa oven luokse. Keskellä yötä hän meni oman ystävänsä luokse. Hän tiesi osoitteen. Hän tiesi ystävän, kenellä on antaa. Hän tunsi ystävän luonteet. Hän on halukas antamaan. Ja niin sopimattomaan aikaa, kun hän kulki keskellä yötä, hän meni sinne kolkuttamaan. Ajatelkaa, ystävänsä ove keskellä yötä. Me tiedämme, että Jeesus sanoi, että hän on tie, totuus ja elämä, eikä kukaan voi tulla isän luo muuta kuin Jeesuksen kautta. Ja näin on myöskin rukouksen laita. Vain Jeesuksen kautta me tiedämme ja voimme lähestyä Jumalaa isäämme. Mutta meidän on hyvä tietää, ketä me lähestymme. Me tiedämme osoitteen. Tämä vertauksen henkilö siis meni pyytämään apua. Ja me huomaamme, että hän ei halunnut itsellensä mitään, vaan hän halusi sille ystävälle, joka tarvitsi se on kuvaus esirukouksesta, kuinka me voimme myöskin tuoda ystäviämme, lähimäisiämme, ihmisten tarpeita ja hätää, kärsimystä, tuskaa, sairautta, mitä vaan. Meidän isällämme esirukouksessa, sillä me tiedämme osoitteen. Me tiedämme, kenen luoksemme käännymme, kuka on hyvä, kuka on uskollinen, kuka rakastaa, kuka välittää. Ja kun näin tapahtui tässä tilanteessa, niin me nähdään, että ovi ei auvenutkaan. En voi nousta antamaan sinulle. Hän ei siis tyrmännyt pyyntöä, että häivyt täältä. Ei, vaan aika oli vaan täysin sopimaton. Keskellä yötä häiritä, keskellä yötä häiritä ja kolkutella, vaikka naapurikin nukkuu. Monesti voi olla niin, että mä ajattelen, että Onko meillä nyt oikeutta häiritä Jumalaa milloin tahansa? Kesken löytetään milloin tahansa tulla tarpeemme hänen eteensä rukouksessa kantaa Jumalalle asioita toisten puolesta tai oman läheisten elämän puolesta tai mitä se onkaan se hätä. Me olemme niin hienovaraisia, että kai me nyt enää voi tulla. Tai meissä on joku muu este, mikä estää tätä tekemästä, niin kuin mainitsin. Usko on se avain ja se asia, mikä lähettää meidät Jumalan luo, mikä ymmärtää, että Jumala on juuri sellainen kuin hän sanoi olemansa, mikä liittää meidät Jumalaan. Niin kuin me sanottiin, että ilman uskoa on mahdotonta olla otollinen, mutta ne, jotka uskon kautta häntä lähestyy, Jumala näkee ja palkitsee heidät. Eli avun tarvitsi ja tarvitsi apua keskellä yötä. Tämä on semmoinen hetki, me puhumme rukouksesta, mitä monta kertaa voi tapahtua. Kun se ei heti auennut se ovi. Mitä me teemme? Käännymmekö me takaisin? Lopetammeko? Menemmekö me kotiimme? Vai jatkammeko me anomista, etsimistä ja kolkuttamista? Jeesus neuvoo tässä näin, että tällainen hellittämätön kolkuttaminen, se on sana, mikä voisi olla tämmöinen häpeämätöntä sinnikkyyttä. Voisi sanoa semmoista tervettä julkeuttakin. Hän ei puhu tätä sen takia, että me olisimme Jumalaa kohtaan mitenkään töykeitä tai mitenkään ylimielisiä päinvastoin, vaan me tiedämme, kuka Jumala on. Me tiedämme, että hänellä on mitä antaa ja hän haluaa antaa. Ja sen tähden me emme hellitä. Se osoittaa, ystävät, uskoa se nimenomaan uskoa. Uskoa siihen, että Jumala avaa. Ja se ei ole väärin Jumalan silmissä, että me olemme tällaisia, kun Jeesus meitä kehottaa olemaan hellittämättömiä, ystävät meidän rukouksissamme, vaan niin kuin Jeesus sanoo, niinpä minäkin sanon teille. Hän ottaa tämän esimerkin ja hän sanoo nyt meille, mitä tämä tarkoittaa. Tämä tarkoittaa sitä, että jatkakaa anomista. Jatkakaa etsimistä, jatkakaa kolkuttamista, kunnes te saatte, te löydätte ja teille avataan. Tässä puhutaan jatkuvasta tekemisestä, aivan kuin kesto-presens. Niin kauan sinä anot, sinä etsit, sinä kolkutat häneltä, kenen luokset tulet ja tiedä kuka hän on, että sinä saat sen tarpeen, mitä sinä tarvitset. Niin kuin tässäkin tarvittiin toisen ihmisen eteen apua. Ja tässä sanotaan vielä näin, että tässä ei katsota henkilöön, sillä jokainen anova saa etsivä löytää ja kolkuttavalle avata. Miksi tämä on niin valtavan, valtavan, valtavan tärkeää? Tässä maailmassa, missä me elämme, ihmiset eivät tee tästä mitään. Mutta Herran on antanut tämän meille sanassaan, ilmoittanut tämän meille pyhässä hengessä ja totuudessa sanassa, että Hänen omansa toimisivat juuri näin, kun sana kehottaa. Voisiko sen suurempaa iloa, ystävät, rakkaat, tulla, kun me saamme ymmärtää, että Jumala puhuu meille tänäkin tuorella tavalla, rakastaa ja välittää meistä edelleen. Hän voi puhua meille henkilökohtaisella tavalla aivan meidän omaan elämäämme. Ja se suhde, ystävät, se suhde Jumalaan on päivittäistä, hetkittäistä. Ja kun meidän on pyhä henki meissä, joka elää meissä, me olemme pyhä hengen temppelet, niin kuin Raamattu sanoo. Se ei ole, ystävät, enää menneiden muistelemista. Hyvä, jos siellä on hyviä muistoja, niitäkin saa muistaa, vaan se on nykyhetkessä elämistä. Ja siitä luottamuksessa, että Jumala voi meitä tulevaisuudessakin johdattaa tahtoiset tietä. Sitä tulee se ilo Herrassa, joka on meidän väkevyytemme. Se ei ole mistään muuta tulevaa iloa kuin pelastuksen ilo ja riemuhuutoa, minkä Kristus sai aikaa kolkatalla ja minkä Jumalan henki todistaa meidän sisimmässä meidän sanassa. Jeesus sanoo vielä tällä tavalla, tämä on viimeinen kohta, minkä enää otan, Johannes 16.24. Tähän asti te ette ole anoneet mitään minun nimessäni. Anokaa niitä saatte, että teidän ilonne olisi täydellinen. Anokaa niitä saatte, että teidän ilonne olisi täydellinen. Pitäkää minun käskyni, niin että pystyn minun rakkaudessani, että minun ilonne olisi teissä, että teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Juuri se ilo, ystävät, rakkaat, mikä on Herrassa Jeesuksessa Kristuksessa. Rukolaan vielä tähän loppuun yhdessä. Herramme kiitämme siitä, mitä sinä olet tehnyt ja mitä sinä olet. Herramme kiitämme siitä, että sinä tunnet meidät paremmin kuin me itse tunnemme itsemme, Herra. Kaiken, mitä meissä on, sinä tiedät. Ja kiitos siitä pelastuksesta, Herra, minkä olet meille suonut. Kiitos sinun puhdistavasta veresi voimasta Jeesus Kristus tälläkin hetkellä meidän elämämme yllä. Me saamme tulla takaisin, Herra. Me saamme pyytää, että hoi, onpa sydämemme olisi palava sinun edessä. Et me emme ole enää mitään savuavia kekäleen pätkiä, vaan palavia sinun edessäsi, Herra. Tänä päivänä emme eläisi menneessä muisteloissa, vaan nykyhetkessä siinä suhteessa, minkä sinä olet saanut aikaa. Oi Herra, kosketa meitä, kosketa janovia sieluja, janovia sydämiä, kaipaavia sydämiä, Herra. Jos joku ei tunne sinua, Herra rakas, niin Herra, avaa sydän, Herra. Avaa ymmärrys ottamaan vastaan tämä valtava pelastuksen ilo, mitä ei mitkään olosuhteet voi viedä pois. Ja kiitos siitä, Herra, että sinä olet meidän parantajamme, Kristus Herra. Me saamme kiittää, että sinä olet kantanut kaiken kolkata ristille, Herra. Meidän syntimme sovittanut. Sinun haavoisi kautta me olemme myöskin parantuneet, Herra. Kosketa, Herra, meitä ja parana meidät. Auta, Herra, meitä. Me olemme autettu. Kiitos siitä, Herra, että sinä rakastat meitä. Herra, pidämme meistä kiinni. Me haluamme pitää sinusta kiinni. Herra, sinä puut meille asioita henkilökohtaisesti jokaiselle meille. Ja sitä, Herra, että me voisimme myöskin panna syrjään omia asioitamme, erottaa ja pyhittää näitä hetkiä ja päiviä juuri sinua varten, koska sinä et koskaan muutu, Herra. Kiitos siitä, Herra, että sinun vastaanotolle ei ole tunkua, ei ole jonotusta, vaan sinne saa tulla jokainen Herra, joka janoaa, jolloin nälkä, jolloin janoa sinun vanhurskauttasi. Kiitos, Herra, että sinä kohtaat meitä jokaista tässä hetkessä koska sinä olet hyvä Jeesuksen Kristuksen nimessä ja sovintoveressä. Amen.